NetVisorissa konserniin kuuluu itse asiassa kaksi tililuetteloa. Ensimmäinen on konsernin oma tililuettelo ja se ohjaa NetVisorin controller-osion tunnuslukulaskentaa. Ja toinen tililuettelo on sitten eliminointiyhtiön oma kirjanpidon tililuettelo. Ja se taas puolestaan ohjaa sitten konsernitapahtumien eliminointikirjauksia. Katsotaan ensiksi, miltä konsernin tililuettelo näyttää NetVisorissa. Konsernin tililuettelo löytyy, kun mennään taloushallinnon välilehdelle ja täältä valitaan konserni. Ja kaikki mahdolliset konsernit, johon käyttäjällä on pääsy, avautuu tähän näkymään. Ja ensiksi asetetaan aktiiviseksi se konserni, minkä tilikarttaa halutaan tarkastella. Kun konserni asetetaan aktiiviseksi, niin siirrytään automaattisesti tämän kyseisen konsernin eliminointiyhtiön NetVisor-ympäristöön. Ja tämän jälkeen avataan konserni muokkaustilaan. Muokkaustila koostuu itse asiassa useammasta välilehdeltä ja tililuettelo löytyy täältä ihan omasta välilehdestä. Tämä konsernin tililuettelo on tosiaan käytössä vain konsernin controller-raporteissa ja niihin liittyvissä tunnuslukulaskennassa. Oletuksena tähän avautuu aina osakeyhtiön tililuettelo ja jatkossa tätä voi myös muokata vapaasti. Kun tätä tililuetteloa muokataan, niin tämä mahdollistaa sen, että siihen NetVisorin controller-osioon voidaan muodostaa omia tunnuslukuja. Ja ne muutokset, mitä tähän tilikarttaan tehdään, niin nämä ei varsinaisesti vaikuta siihen kirjanpidon puolelta löytyvään varsinaiseen tililuetteloon, eli täällä taloushallinto- ja tililuettelokohdassa. Eli tämän tililuettelon ainoa merkitys on siinä controller-puolen raportoinnissa ja tunnuslukulaskennassa. Tätä konsernin tililuetteloa on helppo verrata muiden konserniyhtiöiden tililuetteloihin. Eli tästä keskeltä voidaan valita mikä tahansa yhtiö ja oikeaan laitaan avautuu sen yhtiön oma tililuettelo. Ja tässä voidaan vasenta ja oikeaa laitaa vertaamalla helposti katsoa, kuinka yhtenevät nämä tilit on. Ja täältä voidaan nyt sitten konserniyhtiön tilikartasta helposti lisätä puuttuva tili, kun laitetaan vaan täppä ruutuun ja lisää valitut painikkeesta. Tästä näkymästä sitten löytyy myös tällainen tililuettelon toiminnot -painike. Ja täältä saadaan tarvittaessa kerralla kopioitua yhtiön tililuettelo konsernin tililuetteloksi. Tai jos on tehty paljon muutoksia, niin täältä voidaan sitten myös halutessaan palauttaa ihan tämä konsernin oletustililuettelo takaisin. Ja kun muutoksia tehdään tähän konsernin tililuetteloon, niin kannattaa huomata, että hyvä tapa olisi, että samat muutokset tehdään myös sitten siihen ihan eliminointiyhtiön omaan kirjanpidon tilikarttaa, eli tänne, jotta molemmat tilikartat pysyisivät yhtenäisinä. Tämä eliminointiyhtiön oma tililuettelo on nyt se toinen näistä tililuetteloista, jota konserni pitää sisällään. Eliminointiyhtiön kirjanpidon tililuettelo täytyy nyt sitten sisältää kaikki mahdolliset kirjanpidon tilit, mitä muilla konserniyhtiöillä on käytössä. Jos tästä tililuettelosta puuttuu tili, joka on jollakin toisella konserniyhtiöllä käytössä, se voi aiheuttaa sen, että konsernitapahtumien eliminointinäkymästä saattaa puuttua tiliointiehdotus toisen yhtiöparin tilistä.
Tähän tililuetteloon normaalisti pystytään tekemään muokkauksia ja lisäämään täältä ylälaidasta uusia tilejä. Jos lisättäviä tilejä on monia, niin silloin yleensä helpointa on käyttää tätä yritysvalikosta löytyvää tililuettelon kopiointityökalua. Mutta jos on vain muutamia tilejä, joita tähän tarvitsee lisätä, niin silloin on helpoin ihan yksitellen täältä painikkeesta niitä lisätä. Eliminointiyhtiön tililuettelo on nyt siis se tililuettelo, mikä ohjaa konsernitapahtumien eliminointikirjausehdotuksia. Ja tätä tilikarttaa käytetään konsernin kirjanpidon raporteilla, eli tuloslaskelmalla ja taseessa.